No niin, tervetuloa katsomaan taas uutta videota ja eiköhän jatketa siitä mihin viimeksi jäätiin, eli takakaari. Mä sen verran jotenkin, että tuon sisäkaari ottiin pois ja pikkusen piirtelin tonne vähän viivoa. Niin päästään leikkaamaan. Eli täältä ei tarvi ottaa paljon. Riittäkö vetään tuosta kohti ja sitten tuosta kohti. Mennään pikkusen tuosta ylempään ja vetään ensin tuosta ylhäältä. Sekin on vielä, voi olla, että se on pikkusen liian matalalla. Mutta sittenhän sitä ei ole jatkaa tuonne ylöspäin. Siellä on kyllä tilaa. Ja tässä on semmonen ero tuohon etukaareen, että tää kaari itsessään ei nouse tässäkö. Ehkä 3-4 senttiä olisikohan ollut. Ei tarvitse leikata lähellekään yhtä paljon kuin tuolla eessä. Mutta joo, sitten olisikin tämä on mielenkiintoinen, että miten ihmeessä tämä tuohon saadaan. Tuossa on tämmönen. Mutta eiköhän se tässä pikkuhiljaa selviä, kun aletaan tekemään. Ensimmäisenä kuitenkin revitään tämä irti ja aletaan leikkaamaan tuota kaarta. Sitten katsotaan, että miten edetään. Joo, nyt ei oo enää paluuta. Vettiin aluksi tällä Dremelillä samalla vettiin tuon etukaare tuosta pikkusen matkaa, mutta sitten tajusin, että ei mitään mahdollisuutta saada niin loppuun asti, jos loppunut saatana nuo laikat kesken. Niin hakki sitten rälläkään ja millisellä laikalla vettiin sen läpi, niin meni pikkusen nopeampi. Tuommoinen siivu lähti nyt takapuskuristakin. Vettiin pikkusen niin liian vähän aluksi, niin sitä on helppo sitten muokata, jos tarvii. Mutta joo, seuraavaksi sitten jollakin meissellillä koitetaan taivuttaa niin tätä etumaista osaa niin tänne päin ja kokeillaan paljonko se taipuu, en tiedä yhtään. Ja sitten tuolta sisäpuolelta niin leikataan pikkusen alempaa. Että saadaan se sisäpuoli sitten painettua tähän ulkopeltiin kiinni ja sitten hitsattua tuosta niin sauma. Semmonen olisi nyt niinkö plääni. Saa nähdä miten onnistuu. En ole ikinä tämmöstä tehnyt, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Kai se jostain pitää aloittaa. No siitähän tuli melko raan näköinen. Ei ihan taipunut venyttämällä se tohon eteenpäin. Se oli täältä on niin helvetin tiukka. Niin no niin kuin varmaan näette, niin rälläkällä ensin pikkuinen vekki siihen ja sitten siitä vekistä niin tämä alempi kaari pois. Ja sitten seuraavaksi tämä pitäisi niinkö jollakin vasaralla hakata niinkö tähän kiinni. Se on tämmönen ihan pieni käppi. Niin vettä se tuohon kiinni ja sitten tinata umpeen.
mallasin tätä kaarta vielä tähän paikalleen, niin tuolta pitää puskurinurkka ottaa ihan pikkusen pois. Tuolta ei tarvi, mutta tästä pitää vielä pikkusen kipasta pois, että tuosta ylämerkistä. Se jää pikkusen liian alas. Jos kumi saadaan niin tähän kohdalle, niin siihen ei jää ihan 3-4 senttiä tillaan. Tehdään sinne ihan pikkusen. Liika ei haittaa, liian kanssa kyllä pärjätään, mutta sitten jos se on liian matalalla, niin sitten voi käydä hassusti. No niin, nyt se alkaa näyttää. Yllättävän hyvin painuutusta tuohon ylös ainakin ja tänne reunaan. Tuohon voi olla, että joudutaan pikkuinen täytepalan laittamaan, kun painuu koko korin pelti tästä. Mutta saa nähdä. Toinen on sitten, että viisetään tätä pikkuviilot tehdään tuohon ja sitten vasaroja se tuohon kiinni. Sekin voisi tietenkin olla. No, katsotaan mitä keksit. No nythän se alkaa näyttää siltä, mitä pitääkin. Oikeinkin siisti. Sitten ei tarvitse soittaa hitsarille, että tulla tinaamaan kiinni. Meikäläinen ei tosiaan en oo mikään peltiseppä. En oo ikinä opetellut hitsaamaan, eikä kyllä hitsausvehkeitäkään ikinä ollut, niin parempi ehkä luottaa semmosia, joka osaa. Eli eiköhän sillä aikaa lähdetä tuo toinen puoli tekemään tähän samaan kohtaan valmiiksi, niin saa sitten molemmat tinata yhtä aikaa. No niin, tällä puolella on pikkusen vähemmän tilaa näyttää, mutta koitetaan. Yllättävän hyvin istu. Niinkä en ois ihan uskonut, että näin käy hyvin. Tuossa menee niinku bodyline. Niin yllättävän hyvin jatkuu. Toki pitää pikkusen niinku painaa tonne sisään, kun teippi ei jaksa ihan pitää tuota, mutta en ois kyllä ihan jaksanut uskoa, että näin hyvin istuu. Tai no, toivon tietenkin, mutta en jaksanut uskoa. Positiivinen yllätys. Mutta joo, tuohon nyt jää ihan pieni käppi. Mutta mä mietin, kun tää on tämmönen terävreuna, niin tähän voi laittaa jonkun tiivisten nauhan. Se voi olla oikeastaan ihan hyvääkin. Ja sitten tiivisten nauha menee muutenkin ympäri. Vähän kyselin tuossa, että minkälainen siihen kannattaa laittaa, niin nyt on selvät sävelet, että minkälainen tilata ja laitetaan. Tulee kyllä siisti. Joo, eiköhän jatketa tätä. No niin, tämäkin puoli alkaa näyttää jo hitsausta vaille valmiilta. Nyt molemmat puolet on melko lailla identtisiä. Tätä mä vielä pikkusen tälle aamua nostin. Eli tuosta otin vielä semmosen 3 senttiä pois. Tästä ulkokaaresta. Niin sai sitä pikkusen korkeammaksi. No isot pojat pelotteli, että
sitten kun pussittaa tämän vehkeen, niin tulee ongelmaksi, mutta nytpä ois sekin sitten. Ja mittailin vielä molemmin puolin, että on niinku tuosta pokkauksesta tuohon tismalleen yhtä pitkä matka. Tasa 11 senttiä. Niin tuli identtiset. Eiköhän sitten aleta siirtymään tänne eteen. Eli toinenhan meillä on ready to race. Niin tekaistaan tämä vielä. Tämä vielä valmiiksi. Niin sitten kun nuo on hitsattu, niin lyö vaan kaart paikalleen ja lähdetään viemään leimalle. Että eiköhän ensi viikon aikana tai saada leimattua. Ja sitten alkaakin se homma, että kaikki irti, teipit niskaa, niittimutterit paikalleen ja sitten alkaakin tulemaan se finishing touch. Mutta joo, eiköhän hyökätä tämän kimppuun. Ja näin, olisi tämäkin nurkka valmis. Eihän se ollutko näppästä kiinni. On pikkusen härskin näköinen tältä eestä. Joo, tosiaan huomenna tulee kaveri hitsaamaan. Eli hitsataan nämä umpeen ja sitten rälläköjän nuo liparet pois. Ja sitten saa vielä nuo takakaarikki paikalleen. Ja todennäköisesti sitten lähdetään heti viemään leimalle. Eli muutoskatastetta ja sitten määräaikaiskatastetta samalla. Se on mennyt leima umpeen joulukuussa. Niin semmoista. Katsotaanpa milloin jatketaan. No niin. Nyt ne olisi molemmat puolet hitsailtu kiinni. Tosiaan ihan vaan sieltä tältä pikkupisteillä vetty kiinni, että se nyt ihan lähde vetämään pekonille kaarta, mutta seuraavaksi sitten pitäisi rälläkällä alkaa siistimään, eli vetään kaikki nämä lipareet pois. Kaikki pätkitään pois ja sitten vielä jollakin lamellilaikalla tai vastaavalla niin siistitään tuo ihan kunnolla. Ja lyödään maali pintaan. Tää on tosiaan takapää on peltiä, niin tämä lähtee heti ruostumaan. Niin lyö siihen joku maali. Ja sitten vielä jollakin liimamassa kautta tämmöisellä. Niin siistitään se kunnolla. Niin se olisi nyt niinku agenda. Sittenpä siihen saisi alkaa heittää kaarta paikalleen. Ja sitten keulahan mä laittoin eilen valmiiksi. Eli nyt on tälläkin puolella kaari. Puskurin pistin maskin paikalle ja laitan puskurinkin kiinni. Niin semmonen pitäisi vielä tehdä tänne, että käytetään pikkusen näitä etukaaria irti ja mä revin nää teipit täältä pois. Ja konepellistä kans revin teipit pois ennen leimaa. Semmoset ois vielä tässä niinku tehtävää ennen kuin saadaan vietyä leimalle. Joo, se alkaa näyttää ihan hyvältä. Eiköhän lähdetä tuon
takakaaren kimppuun. No niin, nythän nämä olisi pikkusen siistimmät. Joo. Pitääpä lähteä katsoa, että jos tuolta löytyisi joku vanha paukkupullon jämä, mistä se pikkusen vetäisi tuohon väriä pintaan, niin ei sitten heti ole ruostumassa. Tuli oikein siliä. Nyt olisi maalit vedetty molemmille puolille. Vettiin jonkun primerimaali siihen pohjalle ja sitten ihan perus kiltomusta siihen pintaan. On paha. Eipähän paiste sitten sieltä kaareen alta, jos joku menee kurkkimaan. Tässä välissä kun tuo kuivaa, niin voitaisiin melkein käyttää pikkusen tätä etukaarta irti ja repiä nuo teipit tuolta pois. Turhaakaan niitä siellä enää pitää. Ja sitten konepellin teippi kanssa repiä pois tässä välissä. Sillä katomaali kuivaa. No niin, eiköhän ne olisi nyt jo tarpeeksi kuivunut. Ne ainakin pari tuntia siinä saanut olla, niin lähdetään vetämään tiivistyskautta. Täällä liimamassa jotakin löysin tuolta, kunhan se oli mustaa ja jotakin liimamassa, niin eiköhän se sovi aivan hyvin. Vetään nämä kaikki välit täyteen tästä ja yritetään tehdä mahdollisimman siisti. Ekat siinä. Katsotaan miten käy. Siitähän tuli siisti. Nyt on molemmin puolin nämä massat laitettu. Näiden pitäisi antaa kuivaa melko kauan, mutta ei mulla nyt ole aikaa ootella. Niin odotan, että siinä on nyt pinta ainakin kuiva ja vetästään tää konepellin teippi sillä aikaa pois ja mä käyn syömässä. Ja sitten tullaan mallalle niitä kaaria. Eipä tuossa nyt ei ole mikään kosketuksissa tämä massan kanssa, niin kyllä kai se siinä säilyy. Pitää olla varovainen, ettei mikään osuu tuo. Sen verran housutkin on tuossa silikoonissa, että vituttaa pestä sitten. Eiköhän hyökätä tuon konepellin kimppuun.
näin olisi konepellistäkin teipit revitty pois. Eiköhän siivota nämä sotkut tästä nopeaa. Noin, sehän oli nopea. Joo, sittenhän se pitäisi alkaa näitä kaaria nykimään paikalle. Ei varmaan ihan vielä ole kuivannut nuo, mutta tullaanpa kohta katsomaan uudestaan. Joo, se on seuraava päivä ja vähän tossa jo sormella kokeilin, niin ei ole ihan vielä kuivannut kunnolla nuo silikoonit, mutta ne on semmoset tahaamiet, niin kyllä niitä voi kaaria mallalle. Tähän pitää vaan varovasti olla, ettei nyt ihan lämin noita, ettei tartu joka paikkaan silikoonia. Voi ainakin mallalla näitä paikalleen. Päästään eteenpäin tämän kanssa. Lyö ihan niinku toi etukaarikin tähän paikalleen ja ei peruilla kiinni. No niin. Siinähän se olisi taas paikallansa. Eihän se olisi muuta kuin periaatteessa nykiä kiinni. Mitäpä sitä muuta tässä tuumailemankaan. Nyitä ei peruilla kiinni. Katsotaan miltä sitten näyttää. Pikkuisen hyvän näköinen. Nyt päästään näkemään täältä pikkusen kauempaa takkaakin. On oikein siisti. Sitten vielä toinen puoli. Ja näin jos toinenkin puoli valmis. Tai siis leima valmis. Ja se vielä ihan valmis on, mutta näkkäpähän nyt ilman teippejäkin. On siisti. Tänne jää vaan aivan hirviä gäppi, mä en tiedä miksi. Pitää kehitellä jotakin, kun se ei ei se ole varmaan tehtykään, että se menisi kiinni tuohon. Mä en tiedä, miten se pitäisi oikein olla, mutta pitää keksiä joku tiiviste siihen. Minä tiedän. Mutta ei sitä täältä sivusta päin huomaa. Sehän on tärkeintä. Metrin päästähän sitä muutenkin katsotaan. Mutta joo, sittenhän meillä ei jää muuta kuin näitten teippeen irrotus. Se voitais melkein seuraavaksi tehdä. Tuolla on nuo tapit vielä. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Niin ne pitäisi vielä rälläköjä sieltä pois, mutta sen mä tehdään vasta lehmän jälkeen. Ja ne helmat pitäisi kans laitella jossain vaiheessa. Tai porrailla niille reijät valmiiksi, että on sitten helppo asentaa sitten kun tarvii. Mutta otetaanpa nuo maalarin teipit tuolta nyt pois. Ja nämä jos teipitkin revitty sieltä alta pois. Kun se näyttää niin alkaa pikkuhiljaa hahmottaa. Tässä alkaa pikkuhiljaa innostumaan, kun näkee työn tuloksen. Sitten voitaisiin vetästä tuo siipi paikalleen. En tiedä miksi tässä vaiheessa, mutta tuli mieleen, että miksipä ei. Siinähän ei ole muuta kuin pyyhkästään pikkusen kontin luukkua, vetästään siihen teippiä pikkusen niille paikalle, mihin ne jalat tulee. Otetaan tuolta jalat, mitataan ne oikeassa kohdassa, piirretään tussilla viivat. Ja sitten siellä on reijät täällä jaloissa, niin painetaan siitä
reijän läpi merkki ja porataan läpi. Ei sen kummempaa. Tässähän ei oo vastako 3, 6, 7, 8, 10 reikää. Ei oo vielä paljonkaan. No, kohta on 8 lisää. Sitten voitaisiin sen jälkeen ottaa auto alas ja katsoa vähän miltä näyttää. Ja varmaan otetaan saman tien muutama kuva ja pistetään ilmoitusta tonne ACS:n suuntaan. Ja sen näkee sitten, että pääseekö tämmöisellä vehkeellä sinne sisään. Eiköhän aleta se tekemään vielä. Joo, vetäisin tuossa kontin verhoilun pois ja piirtelin tänne nämä merkinnät. Ja mietin, että vetää ensin näistä reistä läpi. Sitten pistetään nuo siivenjalat niin pultilla siitä kiinni. Kun ne reijät tulee niin about näille mai, niin niistä saa helposti kiinni sen. Toiselle puolelle tulee tuohon kohti. Ja sitten kun nuo yläreijät vetään, niin se tulee johonkin tänne kohti. Katsotaan mihin se reikä tulee ja sitten remelillä tai rälläkällä niin tehdään sille pieni aukko. Niin saadaan se järkevästi kiinni, kun on täällä näin ylhäällä. Nämä ylämerkinnät, niin ne tulee niin jostakin täältä läpi. Niin sen pitää miettiä, että miten ne oikein toteutetaan. Mutta vetästään ensin nuista läpi ja katsotaan mitä tapahtuu. Noin, nyt on siipikin muutamalla pultilla kiinni. En vielä kaikilla vetänyt, laitan tämän siiven nyt vaan sitä varten, että saa ilmoittautumiseen ottaa kuvat. Näkee vähän se, että minkälainen tästä on sitten muodostumassa. Nuo vielä sitten joku päivä, kun tässä jaksan. Tää on kyllä siisti. Sitten pitäisi alkaa vetelee renkaat taakse paikalle ja vetästä auto maahan. Pikkusen pyyhkiä pölyjä pois ja saat ottaa muutaman kuvaa siitä, että laittaa sinne ACS-ilmoittautumiseen. Joo. Tästä alkaa muodostua ihan härski peli. On, kyllä. Joo, se olisi taas seuraava päivä ja tuli pieniä muutoksia suunnitelmiin, eli vetään jätetään leimaus sittenkin ensi viikkoon ja seuraavalle videolle. Ja tälle videolle käytetään vielä helmalevikkeet paikallaan ja madalletaan tää nyt rajusti siihen mitä tää on ollutkin. Ja käytetään pihalla. Saahan käyttää sitten käynnissäkin siinä ja vähän soundcheckia, kun sitä oltiin kyselty. Eli leimaus jäisi sitten ensi videolle, että saadaan tämä video teille mahdollisimman nopeasti ulos. Ja sitten taas seuraava videota mahdollisimman nopeasti, niin ei sitten veny nämä videoiden välit niin hirveän pitkäksi, kun koko ajan kysellään, että milloin videota. No, yritetään joka viikko tehdä. Eli lähdetään vetämään helmat paikalleen, niin nähdään semmonen kokonaiskuva sitten tuossa pihalla. Ja saadaan kuvat sitten sinne Amerikan Carsoon ilmoittautumiseen. Niin saadaan siltä osin sitten hommaa etenemään. Elikkä siipi on nyt muutamalla pultilla kiinni. Antaa olla, se pysyy siinä hyvin. Sitten kun lähdetään ajamaan, niin todennäköisesti otan vaan irti. Se on vielä vähän vaiheessa. Ei viitti vielä jättää sitä tuohon. Joo, eiköhän aleta lyömään helmaa paikalleen ja
Sitten eestä pikkusen rullata taas jousia alaspäin ja taakse vaihdetaan matalammat jouset paikalle. Semmonen suunnitelman muutos. Joo. Mä laitoin sen 3 eestä ja 3 takkaa. Katsoin tuossa kuviakin, niin ilmeisesti siinä pitää olla tuommoinen pieni rako päätöjen välillä, mutta en sitten tiedä. Mulla siihen jäi. Sitten nuo tapit pitää vielä rälläköjä pois ennen teippaamista, mutta sillä nyt en pidä kiirettäkään. Teipitkin on vasta matkalla. Mutta yllättävän jämäkästi se on tossa. Tää sitten vielä lopullisen asennuksen, niin pitää vielä laittaa jostakin tästä kohti parilla. Nyt se ei ole tosta päädystä vaan 3. Täältä eestä se on paljon jämäkämpi. Joo, eikä sitten vaan toinen puoli. Ja nyt olisi sitten takanenkin samalla lailla. Otin tosiaan takkaa jo jouset pois ja eestä renkaan pois. Niin vaihdan tänne matalampi jousi ja rullataan keulaa pikkusen alaspäin. Sitten heitetään auto alas ja no oikeastaan pihallakin näyttää olevan vielä kirkasta, niin katsotaan jos tälle päivälle päästään vielä ulkoiluttamaan. Jos ei, niin sitten vaan pyyhitään pölyt ja pitää lähteä sitten muihin hommiin. Huomenna heti aamusta tullaan sitten käyttämään tätä pihalle ja otetaan muutamat kuvat ja soundcheckit. No siinä se nyt sitten ois. Eihän sitä puutu ennäkään väriä vanteet. Ai että on siisti. On melko siisti. No kyllä siitä vielä pikkuvikoja löytyy mitä pitää tässä sitten korjalle kun laskettiin se alas. Mutta tämmönen siitä alkaa pikkuhiljaa muodostua. Ensi viikolla tosiaan lähdetään käyttämään leimalla. Siitä tulee video erikseen ja siinä on pieni yllätyskin tulossa vielä siihen videolle. Mutta tämmönen. Niin ja olihan siellä sitä soundcheckiäkin kyselty pikkusen, niin pitäisikö pistää se vielä tähän loppuun ääninäytteeksi. Katsotaanpa miltä kuulostaisi. Mutta tää video alkaisikin olemaan sitten tässä. Kiitoksia kun kattelit videon ja pistähän tykkäystä jos tykkäsit ja kanava tilaukseen niin et sitten missä seuraavakaan videota. Se olisi moro!